Tervehdys Hippokselta, kumppanit ja koko JKU-perhe. Elämme huolestuttavia ja merkillisiä korona-aikoja. Ei olisi koskaan uskonut, että tällaistakin voi sattua. Onnettomuus, joka koskee näin voimallisesti koko maapallon asukkaita ja sulkee isoilta osin yhteiskuntien toiminnat. Urheilu on ollut ihan eturintamassa ja viralliset liikuntapaikat ovat hiljenneet. Täällä Hippoksellakin on hyvin hiljaista, kuten taustalta näkee. JKU:n kotiluola, Hipposhalli, on suljettu toistaiseksi. Seuran kattavissa liikunta- ja valmennustoiminnoissa on siirrytty etävalmennukseen. Ohjelmoinnit toimii, videoita väsätään ja palavereita pidetään nykytekniikan avulla. Pärjäämme kyllä jonkin aikaa näinkin. Elämä jatkuu koronasta huolimatta. Ja niin jatkuu myös liike. Ihminen on luotu liikkumaan. Pistetään myös mielikuvitus laukalle. Täytyykö sanoa, että on todella ylpeä meidän porukasta ja laji-ihmisistä, miten ne on ottaneet tämän poikkeustilanteen vastaan. Kukaan ei ole jäänyt laakereille lepäämään hetkeksikään, vaan tavoitteelliset urheilijat, joita meillä on satoja tässä seurassa, on jatkaneet harjoittelua ja tavoitteena on koko ajan kehittyä. Harjoittelu tapahtuu pääosin ulkona ja pääosin omatoimisesti. Joitakin pienryhmäharjoituksia on, mutta silloinkin tietysti noudatetaan tarkasti näitä terveysviranomaisten määräyksiä. No, ehkä isoin juttu oli, kun mä palasin etelän leiriltä, niin mun piti olla se 2 viikkoa karanteenissa. Niin se oli tietysti iso juttu treenillisesti, mutta sitten kun siitä selvittiin, niin sitten tosiaan melko normaaliin treeniin on päässyt palaamaan. Meitä on semmoinen kourallinen urheilijoita, ketkä vielä saa edelleen treenata tuolla Hipposhallilla, ja mä oon siitä tosi tosi kiitollinen. Ja sen takia oikeastaan niin pystyn melko normaalisti treenata, että tosi monelle JKU-laisellehan tämä tarkoittaa paljon ulkona treenaamista tällä hetkellä ja varsinkin laji- ja voimatreenien soveltamista. Urheilijoille ja nuorille urheilijoille erityisesti tämä on hieno omatoimisen harjoittelun jakso. Jokainen urheilija tarvii myöhemmin sitä taitoa, että pystyy omatoimisia harjoituksia tekemään, pystyy kuuntelemaan sitä omaa kehoa ja tavallaan niin kuin opettelemaan itse niiden harjoitusten merkitystä ja tarkoitusta ja järkevää tapaa toteuttaa niitä. Kilpailut on toistaiseksi peruttu tai siirretty huhti- ja toukokuun osalta. 1000 urheilijan Saul SM-kisojen päivät ovat nyt 11-13.9. Kansainvälinen GP-kilpailu on toistaiseksi kalenterissa sovitulla paikalla 8.7. mutta varapäiviä on haettu yhdessä Sullin ja muiden GP-järjestäjien kanssa. Taloudellisesti tämä tuntuu toki myös JKU:n pussissa. Jos tilanne kesän mennessä on ohi, niin selviämme koko katastrofiin mittasuhteisiin nähden kohtuullisesti. Jos taas koko kesä perutaan, niin silloin ollaan ahtaalla. Mutta yhdessä uskollisen jäsenistön ja vahvojen kumppanien kanssa selviämme. Todella ylpeä on myöskin meidän kaikista valmentajista. Meillä on lähes 100 valmentajaa Jyväskylän kenttäurheilijoissa. Ja valmentajat on kokoontuneet pareittain esimerkiksi rakentamaan nuorille urheilijoille videoita, harjoitusesimerkkejä ja tehneet kaikkensa, että urheilijat pysyvät harrastuksessa mukana ja saavat myöskin kehittäviä ärsykkeitä. Otetaan tämä koronatilanne vakavasti ja ne ohjeistukset siihen vakavasti, mutta sitten toisaalta tässä tilanteessa on varmasti paljon myös hyvää ja mä toivon, että yritettäisiin katsoa tätä tilannetta siltä kantilta, että mitä semmoisia asioita me voidaan tällä hetkellä tehdä, mitä me ei normaalisti semmoisessa kiireisessä tavallisessa arjessa pystytä tekemään. Ja tietysti ihanaa pääsiäisaikaa kaikille. Yhdessä koko porukalla fiksusti toimien niin me voitetaan kyllä tämä korona aikanaan ja saadaan hieno kesä 2020. Terveys edellä kuitenkin mennään. Periksi ei anneta. Elämä voittaa kyllä. Yritetään löytää tästäkin katastrofista ja koettelemuksista positiivisia asioita. Puhalletaan yhteen hiileen. Hyvää pääsiäistä.